Tervetuloa siis kaikille, hyvä yleisö ja arvoisa panelistit. Näin aloittelemme hyvinvointikädenvääntöpaneelia. Olen Kirsi Visi ja työskentelen Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella asiantuntijana hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen asioissa. Täällä paneelissa meidän kanssamme on keskustelemassa tänään Antti Parpo Turun kaupungista. Sitten on kaupunginjohtaja Jukka Alkio Laitilasta. Aino-Maija Luukkonen kaupunginjohtaja Porin kaupungista. Kuntayhtymän johtaja Maire Ahopelto Kainuusta. Ja järjestöjä edustaa johtaja Anne Knaapi SOSTEsta. Tässä paneelissa me siirrämme katseemme tulevaisuuteen. Meidän on tarkoitus pohtia sitä, mikä on kuntien ja tulevien maakuntien roolia hyvinvoinnin ja terveyden edistäjinä. Mikä on tulevaisuudessa maakunnan tehtävä ja mikä on kunnan tehtävä? Ja mikä tapahtuu siellä yhdyspinnoilla? Panelisteille on annettu kyltit, joilla he voivat ilmaista mielipiteensä aina esitettyihin kysymyksiin. He voivat nostaa siis väittämän samaa mieltä, eri mieltä. Ja teille, hyvä yleisö, on jaettu sinne tuoleille 3 eri väristä lappua. Punainen tarkoittaa sitä, että äänestystilanteessa te olette eri mieltä kuin se väittämä, mitä täältä edestä teille kerron. Vihreä tarkoittaa sitä, että puollatte sitä väittämää, olette samaa mieltä, ja silloin nostatte keltaisen, kun vielä ette ole aivan varma, mitä tästä kyseisestä asiasta ajattelette. Ja näin me lähdemme pikkuhiljaa eteenpäin tässä paneelissa, ja vielä kertoisin, että meillä on täällä viestiseinä käytössä. Se tulee tuonne näkymään tuonne seinälle, ja voitte Twitterissä käyttämällä hashtagia Tervesos pienillä kirjaimilla yhteen kirjoitettuna, voitte kertoa sinne mielipiteitänne ja ajatuksianne, mitä nousee esiin. Tarkemmat ohjeet löytyvät myös tuolta seinältä. Ja sitten pieni alkuverryttely meille kaikille, ennen kuin lähdemme. Esitän teille nyt väittämän, johonka toivon, että panelistit, mutta yhtä lailla te, hyvä yleisö, otatte kantaa nostamalla oikean värisen lapun. Minä siis väitän, että jatkossa kunta ei ole enää vastuussa hyvinvoinnin ja terveyden edistämisestä, kun sote siirtyy maakuntaan. Ja nyt olkaa hyvä. Aika punaiselta näyttää. Muutama epäilevä keltainen ja eri mieltä löytyy myös täältä edestä. Toimii. Me osaamme kaikki äänestää ja tiedämme, kuinka tämä äänestys täällä salissa tapahtuu. Ja nyt lähdemme sitten pienelle alkukierrokselle. Ja kukin keskustelija tulee kertomaan meille siitä, että mitä he ajattelevat tästä tulevaisuudesta, miltä heidän oma asemansa näyttää, kun tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen asema, miltä se näyttää tulevaisuudessa. Hyvinvoinnin ja terveyden edistämisestä on tullut tämmöinen hyte. Me puhumme kovasti hytestä, ja se on ihan tuttua kieltä meille, jotka olemme asiaan vihkiytyneet, mutta täytyy kertoa, että osallistuin alkuvuodesta erääseen seminaariin, jossa oli työpaja tehtäviä iltapäivällä, ja luulin sitten katsoneen, että menen sellaiseen työpajaan, jossa nimenä oli hyte. Ja ihmettelin, että eikö sen salin ovi ole auki, kun siinä edessä oli kovasti ihmisiä, jotka odottivat sisään, mutta haaste olikin se, että järjestäjät olivat jostain syystä kirjoittaneet siihen oven pieleen lappuun hype. Ja sitten me emme osanneet mennä sisälle, koska me ajattelimme mennä hytepajaan, mutta ehkä me tänään täällä hypetetään hyteä yhdessä. Ja sitten lähdetään eteenpäin. Eli nyt toivoisin, että sinä, Antti, aloittaisit ja kuvailisit, miltä tämä hyte, hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen tulevaisuudessa näyttää. Joo, kiitos. Näyttää monimuotoisemmalta, mitä se varmaan tällä hetkellä on. Toimijoita on enemmän, roolit menee uusiksi. Ja ollaan varmaan tällä hetkellä siinä tilanteessa, että niitä rooleja ei ole vielä edes määritelty. Että sitä työtä tehdään, mikä on kuntien asema, mikä on maakuntien asema, miten järjestöt toimii kumppanina suhteessa kuntiin, maakuntiin. Me tulee vielä sitten
kilpailuilla markkinoilla olevat tuottajat, mikä on siinä kohtaa, mikä on näiden tuottajien rooli Hytessä. Tässä on siis pelikentässä on paljon enemmän pelaajia, mitä tällä hetkellä, ja niille pelaajille pitää antaa roolit, ja me emme tiedä tällä hetkellä, tai sitä ei ole tehty sitä työtä, että millaiseksi ne roolit muotoutuvat. Markkinatoimijoille roolit saattaa syntyä jopa muotoutumatta, tai tavallaan ilman, että viranomainen sitä edes pitkälti pystyy muotouttamaan, että sieltä saattaa tulla niin kuin sellaisiakin toimintatapoja tämän tematiikan osalta, mitä me emme edes tällä hetkellä tiedä. Työtä on paljon tehtävänä ja ollaan ehkä tällä hetkellä pienen sumuverhon takana, koska meillä on myös määrittelijöitä, jotka tältä niin kuin pitkälti vielä voi määritellä. Ihan varmaa on, että toisenlainen se pelikenttä on tulevaisuudessa. Kiitos. Jatketaan tässä vaiheessa sitten suoraan eteenpäin. Ja mitä sitten Jukka ajattelet tästä tulevaisuuden tilanteesta? Kiitos. Antti aloitti varsin osuvasti, joka kuvastaa myös meidän kuntien aika lailla yleistä näkemystä, odottavaa näkemystä, mutta näkisin tulevaisuuden sellaisena, että kunnat, osa kunnista lähtee liikkeelle, on jo liikkeellä, onhan Hytejä tehty koko aika, eihän tämä mikään uusi juttu ole. Ja nyt vaan se, että siitä kunnat ottaa kiinni, järjestöineen jäämättä odottamaan maakunnallisia ohjeita ja säädöksiä tai vastaavaa, vaan tässä kunnat tekee myöskin omaa imakon rakentamistaan. Tämä on mahdollisuus ja siltä pohjalta tämä pelikenttä, juuri mihin Antti viittasi, niin on ja voi olla vielä jollain selkiintymätön, mutta kestää selkiintyä. Ja sehän riippuu tietysti siitä, että miten sitä säädellään, eli minkälaisia ohjeita annetaan, mutta että kuntatasolla tähän pitää napata kiinni ja valmistautua sen oma organisaation muuttumiseen myöskin sotien lähtiessä. Tehdä tästä oma painoarvonsa ja nähdä se poikkihallinnollisesti kunnan palveluissa. Siitä mä haluan niin kuin nimenomaan tämän nähdä kunnan näkökulmasta, kun näin sanon. Kiitos. Hyviä ajatuksia. Sitten jatketaan kierrosta. Aino-Maija, ole hyvä. Kiitoksia. Asia on erittäin ajankohtainen omasta näkökulmastani, koska juuri ensi maanantain kaupunginhallituksen listalle ollaan laittamassa Porin kaupungin hyvinvointikertomusta, ja siinähän kuvataan sitä, että miten kaupungin eri toimijat ovat onnistuneet tässä terveyden ja hyvinvoinnin edistämisessä. Ja paljon olen miettinyt sitä esimerkiksi, että miten tulevaisuudessa mitataan, miten annetaan oikeutta niille toimenpiteille, joita kunnissa ja maakunnissa on tehty. Et jos ajatellaan kunnan tulevaa tehtäväkenttää, varhaiskasvatus, perus- ja lukiokoulutus, kulttuuri ja vapaa-aika, niin ne on nimenomaan niitä toimintoja, joissa tätä hyvää perustyötä voidaan tehdä terveyden ja hyvinvoinnin edistämisessä, sitä primääripreventiota, että siinä voidaan tehdä yhteistyötä eri toimijoiden kanssa, järjestöjen kanssa, ja sitten maakunnilla on tietysti myöskin, niin kuin kuntalaissakin asetetaan kunnalle velvoitteita tähän liittyen, niin myös maakunnille asetetaan. Ja tärkeää on sitten yhdessä maakunnan kanssa miettiä, että mitkä ovat ne rajapinnat, mikä kuuluu kunnille ja mikä kuuluu maakunnille. Odottavalla mielellä, positiivisesti. Kiitos. Eikös meitä jo tuossa aamupäivällä kehotettu miettimään, että mitähän se tulee kunnan näkökulmasta tarkoittamaan? Ja tässähän näitä vastauksia tippuu aika lailla, kun kierros etenee. Maire, ole hyvä, jatka vaan. Kiitos. Eli nyt kun sote- ja maakuntauudistus tulee, niin keskeisen tehtävä on yhdessä miettiä tavoitteet sille, miten vähennetään sairastavuutta. Miten vähennetään niitä kuluja, miten vähennetään sosiaalihuoltoon tulevia kuluja, jotta me päästään tähän yhteiseen tavoitteeseen. Ja se edellyttää sitä, että meillä tehdään sitä työtä jo nyt. Kuntalaissa on määräykset, mutta jos me katsotaan, että meillä kuitenkin pahoinvointi on koko ajan lisääntynyt, olemmeko me onnistuneet HYTE-työssä? Onko meillä ollut tavoitteet yhteisesti kuntien kanssa, alueilla, hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen, koska meidän tilastot eivät näytä siltä. Eli me tiedetään selvästi, että hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen panostaminen vähentää
lastensuojelukuluja, vähentää sairastavuutta, vähentää erilaisia myöhempiä kuluja. Ja sosiaali- ja terveydenhuolto, joka jatkossa on maakunnassa, tulee usein liian myöhään. Eli kaikilla meillä on velvoite tehdä sitä hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä, mutta ennen kaikkea kuntien täytyy ottaa uusi rooli. Eli kuntien täytyy ottaa rooli siinä, että ihmisillä on hyvä asua siellä kunnassa, elää, siellä on tarpeeksi hyviä harrastusmahdollisuuksia. Ja kaikkein tärkeintä on lähteä se sieltä lapsuudesta ja ennen kaikkea vanhempien kanssa tehtävästä työstä niin, että meille kasvaa terveitä lapsia, terveitä nuoria. Ja tavoitteena olisi se, että voisimme sanoa jossain vaiheessa, että terveydenhuollon tarve on vähentynyt, sosiaalihuollon tarve vähentynyt. Ja tavoitteena olisi, että voisimme sanoa 70-vuotiaana, että emme ole tarvinneet vielä palveluja. Eli siinä on meillä yhteistä työtä tosi paljon. Kiitos. Ja sitten vielä järjestöjen näkökulma. No, järjestöjen näkökulmasta niin tähän tilanteeseen itse asiassa kohdistuu aika paljon odotuksiakin. Ja ne odotukset liittyy ennen kaikkea tämmöisen uudenlaisen kumppanuuden toiveeseen. Kumppanuuden toiveeseen tietysti siihen, että mikä se on suhteessa kuntiin, mikä se tulee olemaan maakuntiin, mikä se on sitten yhteistyössä yritysten kanssa. Mutta se on ihan selvää, että nämä rakenteet on vielä vasta muotoutumassa, niin paljon on avoimia kysymyksiä. Mutta kyllä kumminkin tähän kumppanuuteen niin toiveita kohdistetaan. Mutta ensinnäkin se, että mikä tämä järjestökenttä ylipäätään on. Eli mistä puhutaan, kun puhutaan sote-järjestöistä, niin ihan tämmöisiä, että tavallaan niin kuin millä lihaksilla ollaan mukana tätä uudistusta ja toimintaympäristön muokkaamista tekemässä, niin sote-järjestöihin kuuluu kumminkin 1,3 miljoonaa suomalaista. Meillä on noin 500 000 vapaaehtoistyöntekijää, 260 000 vertaistuen antajaa, ja ne järjestöt on merkittäviä työllistäjiä. Myös kumminkin tämä on iso joukkue, joka haluaa olla mukana tässä tulevaisuuden tekemisessä, ja kyse on siitä, että järjestön toiminta on hirveän monimuotoista, kun siellä on kaksi tehtävää. Toisaalta nämä järjestöt haluaa jokainen kohdaltaan tuoda esille sitä oman taustayhteisön, sitä kansalaisten ääntä. Mitä enemmän puhutaan asiakkaista, kuntalaisista, sitä lähemmäs tullaan nimenomaan sitä järjestöjen työtä. Ja sitten sen vapaaehtoistyön rinnalla on sitä järjestölähtöistä auttamistoimintaa ja sitten myös tätä järjestöjen palvelutuotantoa. Eli valtava iso kirjo, jossa toisaalta puhutaan ihan tästä kansalaisten osallistamisesta, toisaalta puhutaan ihan järjestöjen palvelutuotannosta. Niin kenttä on todella moninainen, mutta kumminkin se, että varsinkin tämä terveyden ja hyvinvoinnin edistämistyö, niin siinä me koetaan, että järjestöt voisivat olla omalta osaltaan merkittävä lisäarvon tuoja. Kiitos. Hyviä avaussanoja. Nyt meidän on hyvä jatkaa tästä eteenpäin ja sitten lähdetään tekemään. Nyt lähden haastamaan teitä, kysymään teiltä kysymyksiä. Tämä ensimmäinen kysymys, mä osoitan tämä nyt Maire sinulle. Eli kysymys kuuluu, että mikä on mielestäsi haastavin asia tulevassa uudistuksessa HYTEn näkökulmasta? Haastavin asia on tällä hetkellä se, että kunnat tulevat saamaan HYTE-kertoimilla perusteilla rahoitusta, ja ne rakenteet pitäisi luoda nyt. Eli kun se raha on jaossa, niin kuntien pitäisi nyt valmistautua, katsoa millä kriteereillä siellä tullaan jakamaan sitä rahaa. Se on iso raha, sitä ei ole aikaisemmin ollut. Ja nyt jos niitä rakenteita ei ole valmiina, niin sitten kunta ei saa niitä rahoja. Eli se liittyy tähän koko elämänkaareen, lasten, nuorten, perheiden toimintatapoihin, harrastuksiin, ennaltaehkäisevään työhön kautta linjan. Ja se on varmaan se suurin haaste, että miten kunnat ottaa tämän nyt pikaisesti niin, että sitä tehdään sitä työtä. Pelkkä hyvinvointikertomus ei tee sitä työtä, vaan siellä kunnassa täytyy olla ne toimenpiteet siihen hyvinvointikertomukseen ja toteuttaa niitä. Ja ne näkyvät sitten tilastoissa myös, jonka perusteella rahaa jaetaan. Se on tuon suurin. Kiitos. Nyt päästään jo asian ytimeen. Mitäs mieltä muut panelistit? Mitäs mieltä te olette Mairen kommentista? Nyt te saatte äänestää taas, ootteko samaa mieltä tai eri mieltä tästä, mistä Maire nyt jutteli. Teillä ei valitettavasti ole sitä keltaista, en osaa sanoa sitä mahdollisuutta teille ei ole annettu, mutta mitäs mieltä olette? No niin. Sieltä nousee kaksi eri mieltä. Otetaanpa niin, että
Kerropa Antti ensiksi, miksi olet eri mieltä? Joo, tai sanotaan, että mä oon samaa mieltä, mutta mä oon osittain samaa mieltä, koska mä oon laajemmin samaa mieltä tavallaan, että meillä on muitakin, että kun tämä niin kuin kunnan, tässä minusta täytyy niin kuin lähteä ensinnäkin kysymään, että mikä on, niin kuin, jos me puhutaan sote-järjestöistä varsinkin, niin mikä on niin kuin kunnan rooli suhteessa sote-järjestöihin? Että minusta ihan strateginen kysymys, jonka jokainen kunta joutuu itseltään kysymään. Onko kunnan fokus vapaa-ajan palveluissa vai onko se vapaa-ajan palveluissa ja sote-palveluissa? Ne on niin kuin järjestöjen näkökulmasta. Ja kuntien samaa mieltä, että pitää lähteä niin kuin tässä kohtaa miettimään sitä. Kyllä meillä sitten toinen haaste, joka on jo ollut pitkään ja jollakin tavoin niin kuin miettii nyt sit maakuntaa tämän HYTE-työn osalta, niin jotta maakunta voi fiksusti jakaa sitten resurssia näihin, niin pitäisi ihan oikeasti löytää nyt niin kuin mittaritkin, millä tätä HYTEä niin kuin mitataan. Meillä on paljon semmoista sanahelinää Suomessa, että tämä maksaa itsensä sitten 10 vuoden päästä takaisin, ja kukaan ei koskaan kyllä pysty toteamaan sitä niin kuin faktana, että näin käy. Meillä on niin kuin näkemys ja tuntuma ja intuitiota asioista, mutta sen niin kuin toteen näyttämisen tiedän, että se on akateemisesti vaikea kysymys tutkia ja arvioida, mutta maakuntaa jos katsoo, niin kyllä siellä täytyisi niin kuin jotain mittareita saada tähän niin kuin paremmin, mitä meillä tällä hetkellä on, mutta se työ ei ole varmaan semmoinen, että me saadaan ratkaistua tätä hetkessä, vaan se vaatii niin kuin pidemmän aikavälin ehkä tutkimusta ja selvittelyä siltä osin. Et sanotaan, en ollut eri mieltä, mutta olin osittain samaa mieltä ja halusin vain laajentaa tätä ehkä näkökulmaa. Se oli hyvä laajennus, kiitos. Haluatko Anne vielä täydentää tai kommentoida? Joo, nämä resurssointikysymykset on tietysti ehdottoman tärkeitä, että kyllä ne täytyy ratkoa, mutta kyllä mä lähtisin siitä, että se suurin haaste tulee olemaan näiden uusien yhteistoimintamallien rakentaminen ja vuorovaikutusrakenteiden rakentaminen. Eli että päästään ylipäätään liikkeelle, niin tarvitaan jotkut rakenteet ja kyllä sitten sen jälkeen tarvitaan tietysti se resurssointi, tarvitaan ne henkilöt ja tarvitaan ne rahat, tarvitaan välineet, millä se työ sitten jatkossa tehdään. Ja mun mielestä se suurin haaste tässä nyt on se, että jos ajatellaan tätä nyt suunniteltua muutosta, että meille tulee HYTE-työssä tulee toimia sekä kunnat että maakunnat, vaikka se olisi siellä kunnassa se perusvastuu, niin sinne tulee tehtäviä ja odotuksia myös, jotka liittyy siihen maakunnan toimintaan. Niin siinä syntyy semmoinen riski, että tämä HYTEstä tulee väliinputoja. Ja nyt olennaista on se, että miten tämä uudistus toteutuu, niin entisenä kuntayhtymän johtajana, niin olen vähän huolissani siitä, että tuleeko kunnista jatkossa maakuntiinsa kuntia vai kääntyykö se sitten ihan oikeasti niin päin, että kunnat ovat maakunta, niin kuin että se vuorovaikutussuhde menee niin, että kunnat edelleen itsellensä muodostavat enemmän yhdessä ja se on se maakunta. Ja tässä mun mielestä syntyy semmoinen kuilun mahdollisuus, johon HYTEn on helppo tipahtaa. Kyllä. Haluaako tätä kommentoida vielä? Siellä on sen näköisiä ilmeitä, että panelistit, haluatteko tätä kommentoida vielä? Ole hyvä. Nyt varmasti se, että mikä, tai varmasti ja varmasti, mutta se, että mitä rajapintaa tulee, miten sitä rajapintaa tullaan hoitamaan tai miten se suunnitellaan hoidettavaksi maakunnan ja kuntien välillä, ja johon asettuu pakosti ja täytyy asettua järjestöt. Toisaalta onko järjestöt palveluntuottajia? Vai ovatko he aktiiveja niin kuin muutoinkin pitää olla ja olevat tukemassa tavallaan tätä varmastikin eniten kuntatason työtä. Siinä tulee olemaan niitä ratkaisun paikkoja, mutta toisaalta se tuki, johon viittasit, niin tässä vaiheessa se on kyllä niin sanottu kaunis muodollinen käden osoitus kunnille, jos tuo lisäosa 57 miljoonaa on kirjattu summaksi, se on 10 euroa per asukas. Laitilan pieni seutukaupunki, alle 10 000 asukasta, saisi 10 tonnin vuodessa tukea HYTE-työhönsä, niin sen varaan ei voida laskea. Eli kuntien täytyy ottaa tästä, toistan mitä aluksi sanoin, ottaa ihan oikeasti koppi niin, että lähdetään tekemään sitä kunnan kehittämistyötä tämä HYTE edellä tai HYTE mukana. Ja siellä on pakosti sitten näitä mittareita, joita vaaditaan tietysti, ja pitää osoittaa asioita, mutta toivottavasti ei kovasti ohjattua, säädeltyä, valvottua toimintaa. Aino-Maija vielä. Kiitos.
Antti Parpo puhui tästä mittaamisesta ja haluaisin tarttua siihen sillä tavalla, että se on erittäin tärkeää, että meillä on relevantit mittarit, joilla tulevaisuudessa sekä maakuntien että kuntien HYTE-toimintaa voidaan arvioida niin, että se tukee niitä päätöksentekijöitä ja muita mukana olevia, koska otan nyt esimerkiksi tämän TEA-viisarin, johon itse tarkemmin syvennyin eilen, niin nähdäkseni pitäisi paremmin yhteistyössä tehdä niitä tulevaisuuden mittareita niin, että se kuntien ja maakuntien reaalimaailma ja sitten tämä teoriamaailma kohtaisivat toisensa. Eli se, että mitä on mahdollista tehdä siellä alue- ja paikallistasolla ihan oikeasti, minkälaisia päätöksiä ja miten niitä voidaan implementoida, jotta sillä on vaikutusta sen populaation tulevaan terveydentilaan. Kiitos. Ja sitten hyvä yleisö, nyt on jälleen kerran teidän vuoronne. Väitän jälleen kerran, että hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen vastuu tulee sijoittua maakunnan keskushallintoon. Samaa mieltä, nostakaa vihreä lappu, nostakaa punainen lappu, jos olitte eri mieltä, ja keltainen on, jos ette ole vielä aivan varmoja. Voin toistaa väittämän vielä uudelleen, eli hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen vastuu tulee sijoittua maakunnan keskushallintoon. Aika lailla kirjavaa. Täällä on paljon punaista, täällä on paljon keltaista, täällä on vihreää. Tämä on varmaankin asia, mihinkä vielä tulevaisuudessa, niin se ei ole ihan selkeä ratkaisumalli meillä olemassa ja ajatukset jakaantuvat. Haluaako tätä kommentoida? Ole hyvä, Maire. Kysyn tässä, että mitä kysymys tarkoittaa. Eli jos maakunnan HYTE-työ on maakunnan hallinnossa, niin kunnan HYTE-työ ei ole maakunnan hallinnossa. Ei, ja sitten myös näiden yksityisten yritysten rooli siinä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä, jotta ne palvelut vähenevät, järjestöjen rooli, niin se on osittain siellä kyllä maakunnassa järjestäjän vastuulla huolehtia, että se toteutuu. Ja tällä hetkellä ei ole vielä ainakaan ole löytänyt sellaista määrittelyä, miten yksityisille toimijoille velvoitetaan hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen. Miten he seuraavat sen toteutumista. Ja tällä hetkellä, kun puhutaan mittareista, niin mehän nähdään pahoinvointimittareista, että meidän lapset voi huonosti, jos meillä on paljon mielenterveysongelmia, meillä on paljon huostaanottoja, ja silloin me ei olla tehty oikein asioita. Jos meillä painon hallinta tai lihavuus kasvaa, eli tämmöisten mittareiden kautta me nähdään, että sitä työtä ei ole vielä kaikkia tehty. Eli työtä vielä riittää. Voidaan niin kuin katsoa monesta näkökulmasta siitä ja toivoisin, että meillä avautuisi jotenkin, että miten yksityinen toimija sote-keskus vastaa hyvinvoinnin ja terveyden edistämisestä. Aivan. Kommentoi vaan. Joo, tähän. Mä itse näen, että maakunnalla on aika vahva vastuu sillä keskushallinnolla, ei mitään niin kuin mikromanagerausvastuuta, vaan enemmänkin vastuu siitä, että tämä homma niin kuin pyörii eri tahoilla. Sitä vastuuta otetaan kentällä. Kuntiahan maakunta ei voi tässä millään tavoin määrätä, mutta maakunta voi toimia tässä tavallaan niin kuin kehottajana. Ja tavallaan sen tyyppinen kokonaisvastuu mun mielestä maakunnalla on. Täytyy muistaa, että maakunnalla tulee olemaan myös aika isoja määrärahoja käytettävissä ja se voi sitä kautta myös ottaa kokonaisvastuuta sen maakunnan osalta tästä HYTE-työstä. Mm-hmm. Et jos sitä niin kun ei ymmärretä, Varsinais-Suomessa on 1,5 miljardia on se kokonaispotti, jota lähdetään niin kun jakamaan, siis tuotantoon sieltä. No, se on marginaali, mikä sieltä tulee HYTEen, mutta me puhutaan aika isoista rahoista kuitenkin tässä koko potissa. Niin kyllä se vastuu väkisinkin, se vaan maailma tuppaa menemään niin, että ne, kenellä on rahat taskussa, niin siellä on myös aika iso vastuu. Pitäisin kyllä sen maakunnan keskushallinnon roolia aika tärkeänä tässä. Et vaikka sillä ei ole operatiivista johtamisvastuuta, eikä sillä ole oikeuksia mennä niin kuin säätelemään kuntia, eikä edes järjestöjä, mutta se voi niin kuin herätteillä ja syötteillä ohjata tätä konetta, ikään kuin koordinoimalla kokonaisuutta. Mä voisin tästä, Antti, vielä jättää sinulle lisäkysymyksen ja kysyä, että mikä mielestäsi on sitten maakunnan tärkein tehtävä siinä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä? No kyllä. Saat kertoa vain yhden. Joo, no
Joo, no ehkä kaikkein tärkein tehtävä sit, jos mitään muuta, niin rakentaa yhteistyössä niin kun vastuumallit, miten tämä homma hoidetaan eri toimijoiden kanssa. Hoitaa tämä HYTE-verkosto. Et se on ehkä se kaikkein isoin niin kun juttu. No mitäs muut ovat mieltä? Antti kertoo, että tärkein tehtävä on rakentaa HYTE-verkosto. Mitäs muut? Oletteko eri mieltä vai samaa mieltä? Aino-Maija, ole hyvä. Ihan hyvä ehdotus. Ja tietenkin, kun tässä oli se, että maakunnan keskushallinto on vastuussa, niin vaikka sillä ei ole ohjausvaltaa sinne eri toimijoihin, niin voi olla erilaisia porkkanoita, vaikkapa palkitsemista. Mm. Voidaan kilvoitella siitä, että mikä on ollut maakunnallinen HYTE-toimija. Palkitsemisen kautta voidaan kannustaa. Palkitseminen keppiä ja porkkanaa. Maire, mitä ajattelet? No sillä tavalla, että me ollaan keskusteltu nyt Kainuussa siitä, että kun meillä on maakunnallinen sote ollut nyt yli 12 vuotta, niin kuka jatkossa jakaa hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen avustuksia? Eli onko se maakunta ja mikä on se rajapinta sinne kuntaan, eli järjestöavustukset esimerkkinä. Ja siitä pitää nyt sopia, että onko se niin, että kumpikin jakaa, mikä se työnjako on ja miten, minkälaisia määrärahoja niihin käytetään. Ja niin kuin Aino-Maija tässä sanoo, niin voisi olla ihan hyvä malli, että siellä maakunnassa tietty summa, niin kuin nytkin meillä Kainuussa, niin meillä on tietty summa hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen määrärahoja, jota jaetaan kymmenille järjestöille. Eli sitä kautta se maakunta voisi koordinoida sitä, mutta toisaalta kunta voisi tehdä ihan samaa, kun työjaosta sovitaan, ettei päällekkäin jaeta sitä rahaa, mutta jotain tällaista niin kuin yhteistä koordinointia, miten muutakin kuin sitä valtion kautta tulevaa rahaa, että se ei varmaan auta, mutta ehkä siellä tulee hyviä mittareita. Anne, sinä halusit vielä jotakin lisätä tähän. No erityisesti tämä viimeksi Mairin esille nostama kysymys. Voitte vaan kuvitella, kuinka paljon tämä kiinnostaa tuota meidän sote-järjestökenttää. Valtavan iso kysymys, joka odottaa vielä täysin ratkaisua, että mistä tulee järjestöjen kunta-avustukset. Ne ei summaltaan kovin suuria ole. Yleensä puhutaan muutamasta sadasta eurosta vuositasolla näissä järjestöavustuksissa. Sitten voi olla jotakin tilojen käyttöön antamista, tämän tyyppisiä asioita, mutta nyt se, että toimijat puuttuu, niin tämä aiheuttaa, että se on itse asiassa vähän niin kuin tulevaisuuden kannalta niin tämmöinen energiaa syövä musta aukko, kun ei näe sitä jatkumoa, että mitenkä nämä rakenteet sitten jatkossa tulee tapahtumaan. Ja kyllä minusta mitä enemmän nyt tässä aikaa kuluu tämän valmistelun kanssa, niin kyllä aika selkeäksi käy se, että kyllä tätä HYTE-työtä, vaikka se vastuu siellä määriteltäisiin lainsäädännössä, se jää sinne kuntiin, niin kyllä aika vahvasti tullaan sitten siihen keskusteluun, että mikä on sitten se maakunnan keskushallinnon rooli. Mutta mihin HYTEn pitäisi sijoittua, niin kyllä sen pitäisi sijoittaa sekä kunta- että maakuntatasolla siihen keskushallintoon, koska kyse on kumminkin yli hallintokuntien rajojen menevän yhteistyön koordinaatio ja toimivien vuorovaikutusrakenteiden rakentamisesta. Täällä tulee aika hyviä vastauksia. Kirjaakohan meikäläisistä näitä joku ylös? Ole hyvä. Joo, repliikkinä tähän. Mä ihan samaa mieltä, että tämä todellinen ongelma, tämä on paljon isompi ongelma pelkässä HYTEssä. Meiltä puuttuu sotessa tällä hetkellä aika monessa kohtaa se taho, joka kantaa vastuuta. Meillä on niin kuin pallo pyörii täällä pitkin niin kuin valtiokunta, valtionhallinnon välillä ja kenelläkään ei ole kokonaisvastuuta. Ei ole valtaa tehdä toimenpiteitä ja linjauksia ja päätöksiä. HYTE on yksi osa kokonaisuus kaikkien muiden osakokonaisuuksien osalta. Tämä on niin kuin todella hankala niin kuin tämän valmistelun niin kuin toimeenpanon näkökulmasta. Kiitos. Nyt mä kysyisin yleisöstä. Onko meillä oli mikrofonia jossakin? Ja kysyisin ihan sitä, että mitä teille nousee mieleen? Nouseeko tässä vaiheessa mieleen? Onko täällä on esitetty vastauksia, mutta on esitetty kysymyksiä? Haluaako joku kommentoida tässä vaiheessa? Sieltä nousi heti käsi ylös. Kuuluuko? Joo, olen Pertti Juutinen Kuusamosta ja olen miettinyt tuota asiaa monelta eri kannalta ja yksi semmoinen perustavanlaatuinen asia, joka teidän kannattaisi ottaa huomioon, on se, että meillä on ollut tässä viimeisen vuosikymmenen aikana nämä erityisoppilaat esille, eli ADHD ja näitä. Ja
Meillä on paljon sellaisia erityisopettajia, jotka on saanut koulutuksessa paljon ennen kuin tämä ongelma on tullut niin kuin nimetyksi. Ja kokemuksesta tiedän, että ne aina ne tilanteet on niin helppoja, että sinne myöskin erityisopettajien koulutukseen niin pitäisi kiinnittää tässä vaiheessa huomiota ja antaa heille erityisohjeita ja eväitä. Koska se, että mitä kotoa tulee, niin sieltä tulee tietenkin se peruskasvatus, mutta jos siellä on joku ADHD, niin se jatkuu koulussa ja jos te ei osata käsitellä oikein, niin siitä tulee ongelmia. Ei muuta, kiitos. Kiitos. Siltä nousi vielä toinen kommentti tai kysymys. Kiitos, Anne Huotari Oulusta. Tässä on nyt keskusteltu tästä rahasta, että sitä tulee nyt sitten sekä maakuntaan että kuntiin. Mutta sehän vain tulee sinne. Ja sitten maakuntavaltuusto ja hallitus tekee päätökset, että mihin se käytetään, niin sitä ei ole millään tavalla korvamerkitty minun käsittääkseni. Sitten enää siinä vaiheessa tulee maakunnan itsehallinto ja maakunta itse päättää. Eli nyt sitten päättäjien arvomaailmasta on kiinni, että käytetäänkö sitä oikeasti tähän hyteen vai käytetäänkö se teitten rakentamiseen, siltarumpuihin vai mihinkä se palkkatuki määrärahoittaa muualle, kun se maakunnan toimiala tulee olemaan niin laaja. Toinen sitten tähän järjestöihin liittyvä asia, että kun nämä paljon palvelua, siis todella hyvä keskustelu oli teillä äsken tuossa, niin paljon palvelua tarvitsevat henkilöt, niin heille ei oikeastaan hirveän paljon tämmöistä matalan kynnyksen järjestöjen tuottamaa niin kuin tämmöistä vertaistukea tai muuta on muualla kuin isoissa kaupungeissa, että siihen toivoisin, että järjestöt panostaisivat, koska se olisi se, ja siihen kannattaisi sitten myöskin maakunnan ja kuntien panostaa, niin sitä kautta ehkä niitä kustannuksiakin saataisiin vähennettyä. Kiitos. Haluaako joku? Anne, ole hyvä. Tartun mielelläni tähän esille otettuun asiaan, koska siinä ihan samalla tavalla kuin tämä muutos nyt haastaa kunnat, niin kyllä tämä muutos haastaa myös nuo meidän järjestöt. Jos me puhutaan paljon palveluja tarvitsevista henkilöistä ja siitä kokonaisuudesta, puhutaan näistä palvelukokonaisuuksista, puhutaan sitten taas myös tästä järjestöjen antaman auttamistyön kokonaisuudesta, niin siinä puhutaan ihan samasta asiasta, että se haastaa myös ne järjestötoimijat kokoamaan nämä verkostonsa uudella tavalla. Ja silloin kun tullaan tämmöiseen haastetilanteeseen, niin siihen liittyy tietysti aina ne mahdollisuudet, että opitaan uutta, mutta siihen liittyy myös ne riskit, että tavallaan se haaste on niin suuri, että siinä sitten levitellään käsiä ja se jää se asia hoitamatta. Sitten oli Antilla, eikö niin? Mulla. Vai halusitko Jukka kommentoida? Pyysitkö? Joo, ei ole väliä. Voit kommentoi Jukka vaan, anteeksi. Kiitos. Se, että mikä on niin kuin se positiivinen signaali, joka kaikessa tässä eteenpäin menevässä elämässä pitäisi olla, pitäisi kaiketi, sanotaan näin, kaiketi olla niin kuin aina niin kuin edellä. Vaikeiden asioiden kanssa nimenomaan, että mikä on se signaali, jolla saadaan viestitettyä. Maakuntat hoitaa juuri sitä tehtävää, oli hyvät kommentit, vaikka oltiin vähän eri mieltä ensin, niin tämä aukesi tässä erinomaisesti. Mutta siis, sanotaanko nyt yksinkertaisesti näin, että ihminenhän on luova, jos hänen annetaan olla. Jos häntä sidotaan, niin hän ei pysty siihen, eli kuntatasolla aivan sama asia, että, ja se on samalla myös johtamiskysymys, että millä tavalla viedään kunnissa tätä viestiä, tätä erinomaista viestiä sillä tavalla eteenpäin, että se tulee siinä paikallisessa johtamisessa mukaan. Se on kuntastrategia-asia, se on kunnan brändin rakentamisen asia. Täällä on erinomainen puheenvuoro, oli juuri tämä oppilaiden kohdalla nämä kohdat, jotka on sitten niitä erityiskysymyksiä, jotka taas on niin kuin hoidettava omalla vakavalla tavallaan, ja siihen ei pelkkä hytetyö edes aina riitä. Että ei saa myöskään sitten niin kuin pistää hyten syyksi, tai jos ei asioita sellaisia, jotka pitää hoitaa ihan omassa rootelissaan. Mutta että tämä, että miten niin kuin yleensä meillä tässä yhteiskunnassa tulee positiivisempaa ajattelua, niin hytehän on myös niissä rattaissa silloin matkustajana, kun vaan viedään kuntatasolla asioita tässä mielessä eteenpäin. Tämä oli vähän tällainen erityyppinen, mutta tässä on, tämä on niin kuin sanottava ääneen, koska tätä puuttuu hyvin paljon. Ollaan kauhean neuvottomia, tuskaisia tänä päivänä. Hyte on matkustajina rakenteissa. Miten Maire nostit siellä puheenvuoropyynnön? Joo, oikeastaan tuohon Annen
mielipiteeseen nyt tässä järjestöjen roolissa, niin meillä oli tässä sote- ja muutosfoorumi Kainuussa kunnissa, ja siellä nousi esille se, että järjestöt yksin eivät pysty rakentamaan sellaista verkostoa, joka tuottaa, pitää olla paljon toimijoita, ja järjestöjen pitäisi kokoontua yhteen, kerätä yhteen se osaaminen, voimavaraa, ja sitten pitäisi tukea, pystyä tukemaan sitä, joko kunnan tai maakunnan sitä toimintaa, että on paljon sellaista toimintaa, mitä kuntalaiset haluaisivat tehdä yhdessä, mutta ei ole tarpeeksi tekijöitä, ja palveluun, suoraan palvelun tuottamiseen ei monetkaan järjestöt pysty. Niin silloin pitäisi miettiä, että miten me tuetaan niitä järjestöjä, että voisi olla osapäiväisiä työntekijöitä, kokopäiväisiä työntekijöitä, ja yhdessä kuntalaisten kanssa haettaisiin ne kohteet, mihin tarvitaan missäkin kunnassa. Me on nyt 5 kuntaa kierretty ja tarpeet on ihan erilaiset eri kunnissa. Ja se työ on sitä jatkossa yhteistä työtä, mitä meidän pitäisi tehdä. Ei voi ajatella niin, että me sitten sanotaan, että järjestöt hoitaa tämän asian, koska me tiedetään, että järjestöt ei ole resursseja eikä tarpeeksi vapaaehtoisia tekemään. Mutta me sitten yhdessä katsottaisiin, että mikä se olisi se malli. Mutta siihenkin kyllä tarvittaisiin sekä valtakunnallista rahaa että alueellista rahaa. Tartun tähän ja vähän siirrän tätä meidän keskustelun painopistettä hivenen toisaalle. Eli mikä olisi sitten se ratkaisu, jolla turvataan hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tuki sinne kunnille? Mikä olisi se ratkaisu? Tuolta yleisöstä nousi se, että miten menee, että voi käydä niin, että saadaan se rahaa, mutta kun se ei ole korvamerkittyä, niin menee huonosti, menee se sitten maakuntaan tai kuntaan. Miten me voisimme turvata sen tuen? Jatka vaan, Mairi, ole hyvä. No me esitettiin, että sitä HYTE-rahaa pitäisi olla enemmän korvamerkittynä kunnille, ja vaikka se olisi ollut myös sieltä maakunnalta pois, koska se tukisi sitä järjestötyötä ja sitä kunnan mahdollista toteuttaa. Mutta se vaatii myös asiantuntijoita. Se vaatii asiantuntijoita sinne kuntaan, kaikki sektorit mukaan, ja sitten toisaalta myös asiantuntijuutta sieltä maakunnasta, että on sotesta asiantuntijoita käytettävissä ja kunkin kunnan tarpeissa on sitä henkilökuntaa, joka pystyy rakentamaan sitä uutta mallia. Asiantuntijatukea kunnille nousee täältä. Mä annan nyt Antille puheenvuoron tässä ensiksi. Joo, tähän kysymykseen, niin varmaan sen tyyppinen, niin kun tässä on paljon siitä, että miten kunnat ja maakunta tulee yhteistyötänsä rakentamaan, koska tämä vapaaehtoistoiminta on aika pitkälti paikallista. Ja silloin se tietysti niin kuin kulminoituu kunnan rooliin. Ja nyt kysymys on siitä, että yrittääkö, jos maakunta jakaa rahaa, niin yrittääkö maakunta itse jakaa rahaa vai käyttääkö se ikään kuin alihankkijana kuntaa siinä välissä. Tämä on varmaan semmoinen niin kuin yksi niin kuin tapa, jolla tätä niin kuin yhteistyötä kannattaisi tehdä. Ja sitten minun on pakko nyt ottaa tähän opettajakommentti. Mä olen täsmälleen samaa mieltä, mä olen Huotarin kanssa myös samaa mieltä asiasta. Tämä niin kuin, mielestä koulu on mitä paras HYTE-työn instanssi, jos se hoidetaan fiksusti. Ja se opettaja on parempi sosiaalityöntekijä kuin sosiaalityöntekijä, jos siellä on kunnon opettaja. Siellähän ne lapset on niin kuin joka päivä. Ja sen niin kuin arvo pitäisi ehkä niin kuin nostaa tässä, että kuinka niin kuin tärkeä rooli koululla on tässä työssä. Vaikka se ei ole sote-sektori, niin siellä tehdään työtä, joka palvelee ihan ehdottomasti sote-sektoria. Hyvä koulu, niin tarpeet voidaan poistaa sotesta, jos se homma toimii koulussa. Tämä pitäisi ehkä korostetumminkin ottaa esiin ja tiedostaa tämä kokonaisuus, että se koulun tärkeys tässä kokonaisuudessa. Nyt päästään niihin kunnan tehtäviin kunnassa tapahtuvaan terveydenedistämistyöhön. Ja mä olisin nyt vielä halunnut jatkaa tätä keskustelua. Tässä jo kuultiin ajatukset, että koulu on tärkeä. Haluaisiko joku panelisti? Mä voisin kysyä sekä Aino-Maijalta että Jukalta yhden asian teiltä kummaltakin siitä, mikä teidän mielestänne on kunnan tärkein tehtävä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä. Koulu on nyt pois pelistä, se tuli tässä sen lisäksi. Saa sanoa koulun sisältä jonkun, mutta pelkkä koulu, sitä emme hyväksy vastaukseksi.
No tulevaisuudessa, jos saa sanoa koulun sisällä jonkun asian, niin kyllähän meillä haasteeksi muodostuu nimenomaan tämä oppilashuolto ja opiskelijaterveydenhuolto, koska ne tulevat olemaan nyt kahden eri päämiehen alaisuudessa tulevaisuudessa. Että siihen ei rakenneta muuria, vaan teemme hyvää yhteistyötä. Sillä edistetään sitä hyvinvointia ja terveyttä myöskin koulun sisällä. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että esimerkiksi Liikkuva koulu-hanke, joka tällä hetkellä on meneillään, niin se, että me saataisiin sieltä kaikki lapset, kaikki koululaiset liikkumaan tai harrastamaan jotakin. Meillä on tämmöinen ajatus syntynyt myöskin valtuustoaloitteen kautta, kuin että kaikilla olisi joku harrastus, että kunta soisi siihen mahdollisuuden, niin tällaisia hyviä aloitteita. Kyllä ne on kuitenkin niitä valtuustossa tehtäviä arvovalintoja, miten sitä rahaa allokoidaan siltä osin, mikä jää kunnan tehtäväksi hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä. Nyt on mukana jo koulu, opiskeluhuolto, liikkuva koulu, lasten liikuttaminen, harrastukset. Mitäs vielä, Jukka, haluatko täydentää tätä kunnan näkökulmasta? Toistamatta näitä tärkeitä osia, niin kuitenkin korostasin tässä vielä sitä, tai lisäksi sitä, että tämä kunnan tehtävä ei yksin ylimpinä päätöksentekijöinä, valtuustot ja muut toimielimet, vaan niiden kautta saadaan sellainen kansalaisyhteiskunta-ajattelu niin kuin syvemmälle ja pidemmälle, jossa tämän päivän viestintävälineet kaikki ovat tukemassa sitä, että tämmöinen tarvittaessa jopa kokeilukulttuuri saa olla siinä mukana niin, että tätä hyvinvoinnin tunnetta voidaan välittää sillä kansalaisten ja päätöksenteon tasolla. Sitten tulee nämä käytännön tekemiset, niin kuin nyt on hyviä esimerkkejä kuultu, niin se on sitten sitä operatiivista elämää, mutta että tämä yleensä se, mikä tunnelma, mikä meno kunnassa on, se tehdään siinä yhdessä kansalaisten ja järjestöjen kanssa. Tästä meillä on hyvä jatkaa. Eli nyt olisinkin kysynyt vielä sitä, että miten järjestöjen toimintaedellytykset tulisi turvata tulevaisuudessa? Anne, mitä ajattelet? Ja nyt muut tarkkana, teiltä tulee sitten, pyydetään mielipidettä tähän kysymykseen. No, tässä ei tietysti voida tätä resurssointikysymystä sivuuttaa, että mun täytyy ottaa esille se, että kyllä ehdottoman välttämätöntä ratkoa nämä rahakysymykset, ne kunta-avustukset. Sitten toisaalta me ollaan myös oltu sitä mieltä, että tämä HYTE-rahan korvamerkitseminen olisi tarpeen ja sillä tavoin, että sen osuus jatkossa sitten lisääntyisi. Mutta se on oikeastaan se helpoin osa lähteä puhumaan tästä, että nämä raha-asiat täytyy ratkoa. Mutta kyllä oleellisinta nyt on se, että selkeä työn ja vastuun jako pitäisi pystyä määrittelemään. Se on ehkä se kaikista sumein juttu tällä hetkellä, että kun ei tiedetä sitä, niin on vähän niin kuin vaikea lähteä sitä yhteistyötäkään rakentamaan, niin siitä lähtisin. Plus sitten se, että myös nämä valinnat ja poisvalinnat, että ei näihin järjestöihin nyt kohdistettaisi semmoisia odotuksia resurssiniukkuudessa, johon ne ei pysty vastaamaan, vaan sillä tavalla, että järjestöt otettaisiin mukaan strategisena kumppanina omilla vahvuusalueillaan ja juuri siinä tehtävässä roolissa, joka niille luontaisesti kuuluu, koska helposti sitten tulee vastaan tämmöinen niin kuin odotusten vyöry, että nyt sitten kun on huomattu tämä, että toimijoita voidaan ottaa mukaan useammalta taholta, niin sitten siirretään sitä vastuuta, että nyt sitten entistä enemmän sinne järjestöille. Ei niin, vaan ihan oikeasti sinne uudenlaiseen uuteen kumppanuuteen, ja se vaatii juuri sitä roolien ja vastuunjaon selkeyttämistä. Vastuunjaon selkeyttä, kumppanuutta, mitäs muut? Olitteko samaa mieltä vai eri mieltä? Nyt saa nostaa lappua. Kaikki ovat samaa mieltä. Entäs te, hyvä yleisö, miltä teistä tuntuu? Vihreitä lappuja nousee. Muutama yksittäinen punainen. Hyvä yleisö, haluaisitteko tässä vaiheessa kysyä panelisteilta jotakin? Herääkö ajatuksia? Haluatteko kommentoida? Ei näy. Onko siellä Nella jotakin meillä, mitä haluaisit,
haluaisit sieltä nostaa? Ovatko ne nämä kolme, mitä oli tarkoitus siellä? Eli siellä, siellä puhutaan, HYTE-rahoitus voisi olla ensimmäiset 2 vuotta korvamerkittyä, jolloin syntyisi rakenne. Eli puhuimme rakenteista, HYTE-rahan korvamerkinnöistä, ne on tänne nostettu. Siellä lukee myös, että maakunta kerää hyödyn kuntien HYTE-työstä. Kunnan rahojen loppuessa joutuneen HYTE-leikkauslistalle. Yhteisen intressin näkeminen vaatii säädösten pelisääntöjä. Pelisääntöjä siis peräänkuulutetaan ja vielä HYTEn mittaaminenkin puhututtaa. Eli teoriamaailman ja todellisuuden on kohdattava myös mittareita suunnitellessa. Aika hyviä viestejä. Täällä oikeastaankin, nyt minulla on täällä väittämä, joka oikeastaan liittyy jo tänne ylös, mutta nyt hyvä yleisö, teillä on lupa äänestää ja myös panelistit. Eli väitän, kunnan ei kannata enää tehdä hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä, koska maakunta maksaa viulut. Aikamoinen punainen meri, joitakin vihreitä sieltä nousee, muutama keltainen. Mitäs täältä? Eri mieltä, eri mieltä, eri mieltä. Kaikki panelistit eri mieltä. Kuka haluaa innokkaimmin aloittaa? Otetaan Antti, kerroppas. Joo, kiitos. Mä Janne Asun takan. Tuossa maakunta kerää hyödyn kuntien työstä. Joo, kerää eräällä tavalla, mutta eikö se ole ihan sama, kuka sen kerää? Maakuntalaiset tai kuntalaisethan sen hyödyn loppupelissä saa, täytyisi niinku katsoa kokonaisuutta ja se on se ja sama, koska tämä yhteistyössä tämä HYTE tehdään ja kaikilla on varmasti oma roolinsa. Me ollaan todennäköisesti koko julkinen talous siinä kunnossa jossain vaiheessa, jos tämä orastava talouskasvu nyt ei lähde kunnolla ja pitkäkestoiseen nousuun, ne rahat taitaa loppua yhtä lailla kunnista kuin maakunnista, että ongelma on yhteinen. Maire, ole hyvä. Joo, eli jos me emme aloita nyt tätä työtä, niin meillä ei riitä työntekijät korjaavaan hoitoon, meillä ei riitä enää sosiaalityöhön tulevaisuudessa työntekijöitä, meillä on ikäluokat paljon pienemmät, me emme voi tällä jatkaa. Ja vaikka raha ei vielä loppuisi, mutta työntekijät loppuu. Eli on aavistus siitä, että noin 10-15 vuoden kuluttua niin meillä 80% ikäluokasta pitäisi olla sosiaali- ja terveydenhuollon työntekijöitä, niin meillähän ei riitä mitenkään työntekijät. Kainuussa se puute on meillä ainoastaan vuositasolla 500 työntekijää. Eli me emme pysty tuottamaan. Ja jos ei tehdä, kustannukset kasvaa, sitä kautta maakunta joutuu käyttämään enemmän rahaa korjaaviin, ja silloin se on kuntien verotuloista pois jatkossa. Että jossakinhan tämä kasvu on saatava pienenemään, ja se täytyy saada siellä maakunnassa. Edelleenkin sote on 90% tulevasta maakunnasta, ja kyllä se tuottavuus pitää siellä soteessa näkyä niin, että kustannukset pienenevät ja kustannuskasvu pienenee. Ei ole muuta mahdollisuutta. Ja kyllä rahat loppuu kaikilta. Aino-Maija. Kiitos. Niin se, että maakunta maksaisi viulut, niin kuin maakunnalla ei ole verotusoikeutta, niin sehän on vain valtion tiukoissa pihdeissä. Että siinä mielessä ei voi olla kauhean optimistinen sen suhteen, että maakunta mitään ylimääräistä maksaisi, että se on selvää, että se maakunnan, olla siellä maakunnassa, niin se perustuu asiakkuuksiin ja tietenkin kunta tekee parhaansa tulevaisuudessa, että niitä asiakkuuksia ei niin paljon tuliskaan, koska ihan jokainen ei välttämättä ole asiakkaana. Tästä voitaisiin vielä jatkaa, eli mä jatkasin Aino-Maija vielä sinulta sitä, että tuossa jo aikaisemmin puhuit porkkanoista ja kannustamisesta. Eli tarvitaanko enemmän porkkanaa kuin mitä nyt lakiluonnos tarjoaa nimenomaan tähän HYTE-työhön ylipäätään? No se on varmasti kunkin maakunnan päätösvallassa, että miten se haluaa nostaa sen HYTE-työn näkyvyyttä. Että onhan se komeaa, että kun järjestetään näitä maakunnallisia urheilugaaloja, niin esimerkiksi siellä yhteydessä voidaan tämän seuratyön ja urheiluseuratyön ja tämmöisen huippu-urheilun lisäksi myöskin palkita näitä, jotka ovat ansioituneet terveyden edistämisessä. Että jo sellaiset palkitsemiset ovat varmasti kannustavia tulevaisuudessa. Että ei välttämättä
niin kuin tässä jo aikaisemmin on todettu, että ne on aika pieniä summia kuitenkin, avustukset ja muut, joita seuroille annetaan, mutta se, että vaikka on pieniä summia, niin näkyvyys ja julkinen kiitos, sekin on kannustus. Mitäs muut? Onko joku, joka on eri mieltä? Kaikki ovat tasaisesti. Haluatteko kommentoida? Ole hyvä. No, Kainuussa me ollaan tehty tuo maakunnallinen hyvinvointikertomus 3 kertaa nyt, ja nythän tässä tulee velvoite tehdä alueellinen hyvinvointikertomus. Ja siinä kun pohjana on kuntien hyvinvointikertomukset, kuntien toimenpiteet, niin sieltä muodostuu ne maakunnan yhteiset toimenpiteet. Ja siihen voitaisiin kehittää sellainen palkitsemisjärjestelmä, että me vaikka tarjotaan enemmän apua henkilökunnan muodossa sieltä maakunnasta, ja sitten taas aktivoidaan sitä kunnan hytetyötä ja käytetään siihen resursseja yhdessä enemmän, jotta se yhteinen maakunnallinen hyvinvointi kasvaa, nousee, ja meillä on yhteisiä toimenpiteitä siellä. Ja sitten niitä toimenpiteitäkin voi jaotella, että kenellä se resurssi on, mistä rahasta se resurssi tulee. Ja olen sitä mieltä, että siinä ei ole merkitystä, onko se työntekijä ja resurssi siellä kunnassa vai maakunnassa, kun se on yhteisessä käytössä. Et sitä kautta niitä porkkanoita voisi kehittää, ja itse ajattelin tuossa, että jos suomalaiset sois enemmän porkkanoita, niin ehkä me oltaisiin vähän terveempiä sitäkin kautta. Joo, ole hyvä. Otetaan vaikka Jukka ensin. Kiitos. On nyt totta ja tulee varmaan olemaan jonkunkin aikaa, että se valtion ja maakunnankin tuki rahallisesti tulee olemaan vaatimatonta tai ei ainakaan riittävää. Ja luottakaamme siihen, että niin maakunnan päätöksenteossa kuin kuntienkin päätöksenteossa ja järjestöjen yhtä lailla, niin halutaan samaa tavoitetta ajaa, ja silloin ei voi olla niin, että ei myöskään kunnat näe tässä oma rahoituksen lisäämisen tarvetta. Kyllähän me nytkin kuntina rakennamme liikuntapaikkoja ja kulttuuritiloja ja paikkaa nuorisolle, ja tai ainakin pitää tehdä. Jos joku ei tee sitä, niin sitten toimi väärin. Eli kyllähän me nyt panostamme tälläkin kertaa juuri sillä tavalla, että, ja mielellään niin, että nyt ei mikään huippu-urheilu pelkästään saa pyhättöjään, vaan että se on nimenomaan joku liikuntahalli, monitoimihalli on tehty, niin kuin meillä Laitilassa nyt oli lähtökohta se, että se ei ole pelkälle tälle eliittiurheilulle, vaan se on kansalaisille. Eli siis luodaan se tunnelma jo siitä, että se on meidän kaikkien kohde ja paikka liikkua ja kokoontua pienistä lapsista päivähoitoikäisistä alkaen. Ja tässä kohdassa, kun tehdään järkeviä tämmöisiä tavoitteellisia päätöksiä, niin ihan varmasti kunnat tarvitsee maakuntaa ja maakunnat tarvitsee kuntia, järjestöjä, niin siihen tulee systeemi, joka toimii paremmin kuin me ehkä niin kuin pelkäämme. Mä luotan ihan tähän, että tämä juna löytyy oikeat vaunut ja hyvät matkustajat ja ohjaajat. Antti. Joo, mä otan tietoisen provokatiivisen kommentin. Eihän kunnillahan on loistavat mahdollisuudet jatkossa rakentaa hyteä. Niillähän on rahaa kuin roskaa, koska sote-pohjaton tasku häipyy kunnista pois. siis kunnissahan talouspaineet on ollut sotessa, soten syytä lähtökohtaisesti. Kun se irtautuu, niin kunnan talous on stabiilimpi, mitä se tähän asti on ollut. Siinä mielessä niin kuin teoriassa voisi ajatella, että kunnilla niin kuin tämä pelikenttä on ihan kohtuullinen. Sitten jotenkin haastaisin niin kuin kolmatta sektoria katsomaan niin kuin avarasti tulevaisuuteen. Pitää ymmärtää, että myös tässä liiketoiminnassa saattaa löytyä yhtymäkohtia tähän toimintaan. Fiksu liiketoiminta oivaltaa, että hyvinvoinnin ja terveyden edistämisellä on kustannuksia, tuotantokustannuksia alentavia vaikutuksia. Ja silloin niin kuin tämän tyyppisten niin kuin yhteistyökuvioiden kehittäminen, jotka linkittyy tähän niin kuin tematiikkaan, voi luoda ihan uudenlaisia niin kuin malleja, uudenlaisia rahoitusmalleja kolmannelle sektorille.
Toki siellä tulee sitten tiettyä lainsäädännöllistä asiaa, jotka pitää huomioida, mutta mä uskon, että ne fiksulla tavalla nekin pystytään kyllä hoitamaan. Tässä niin kun, ei ehkä kannata niin kun synkistellä. Me ollaan tämmöisessä sumuisessa olotilassa tällä hetkellä ja vastuut on jossakin tuolla. Kaikki haluaisi kantaa vastuuta, mutta kenelläkään ei ole siihen niin kun juridista oikeutta vielä. Pitää vaan nyt uskoa, että tästä jotain hyvää syntyy, ja mä uskon, että varmaan syntyy. Mutta niin kun nähdä tämä niin kun maailma vähän toisen näköisen, kunnalla on ihan aito potentiaalinen niin kun tulevaisuus siinä mielessä. Ja halu. Että se, ja halu. Niin, koska se talousriski häipyy sieltä pois. Ja sitten tämä niin kun liike-elämän niin kun huomioiminen tai liiketoiminnan huomioiminen tässä kolmannen sektorin osalta, niin voi olla aika potentiaali tie. Ole hyvä. Tämä tarttu mielelläni tuohon, koska itse asiassa sinne järjestötoimintahan palaisi niin kuin sinne juurilleen, koska periaatteessa koko sosiaali- ja terveydenhuollon se vahvin innovaatiotoiminta voisi ajatella tästä kansalaisten osallisuus, nykyaikainen tapa, yhteiskehittely ja uudet liiketoimintamallit, ja järjestöt on perinteisesti näitä uusia toimintamalleja rakentaneet. Se, että olennaista tämän terveyden ja hyvinvoinnin näkökulmasta on se, että me ehkä liikaa palataan aina siihen, että ihmisen tai luotetaan siihen, että ihmisen terveyden ja hyvinvoinnin kannalta palveluilla on merkittävämpi rooli kuin mikä itse asiassa on. Ja ei oikeastaan nähdä sitä metsää puilta. Et sieltä varmasti näitä uusia ajatuskuvioita ja polkuja hakemalla, niin lämpimästi kannatan tätä uuden hakemista. Mä annan Aino-Maija yhden lyhyen puheenvuoron vielä sinulle. Kiitos. Antti kannusti ottamaan esiin tämän, että kunnalla on edelleen kaavoitusmonopoli. Kunta pystyy tekemään ratkaisuja, jotka edesauttavat hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä. Kunta on edelleen hankintayksikkö esimerkiksi varhaiskasvatuspalveluissa. Voidaan hyödyntää innovatiivisia hankintoja ja edellyttää palveluntuottajilta sitä, että he hyödyntävät ratkaisuja, jotka edistävät terveyttä ja hyvinvointia. Ja pieni kommentti. Ihan pieni kommentti. Ja eihän laki kiellä sitä, että kunta X voi palkata lääkärin. Se vaan ei ole mahdollista, se tuottaminen kunnalla, mutta hyvinvointityötä se lääkäri voi tehdä. Täällä on puhuttu nyt tänään, on puhuttu vastuista, niin, johtamisesta, siitä, että pitää luoda oikeanlainen tunnelma, tehdä yhdessä. On puhuttu haasteista, mutta on koettu myös, että tulevaisuus on meille mahdollisuus. Palaan vielä uudella tuohon aamupäivän puheenvuoroon, jossa meitä pyydettiin miettimään, että mitä se hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen kunnassa voisi olla. Nyt viimeisen kerran, hyvä yleisö, oletteko saaneet ajatuksia? Onko teillä enemmän ajatuksia vai vähemmän, kun olette kuunnelleet panelisteja, miltä tulevaisuus näyttää? Tämä oli siis lappuäänestys, mutta voin antaa. Saatte äänestää. Ajatuksia. Positiivisia vihreitä ajatuksia, myös jonkin verran epäileväisiä. Myös yksi punainen. Haluatko kommentoida punaista vielä sitä ajatusta? Tässä voi mikin vielä antaa. Haluatko kommentoida? Mä olen kiinnittänyt tässä panelistien keskustelussa huomioon sen, puhutaan koululaisista, puhutaan lapsista, puhutaan aikuisista, mutta panelistit on unohtanut vanhukset. Ei vanhukset poistu kunnista mihinkään, ei sote vie niitä pois kunnista, ei ole missään sote-kuntaa, vaan jokaisessa kunnassa asuu edelleen ne vanhukset. Ainoastaan sieltä saattaa poistua ne täysympärivuorokautista hoivaa tarvitsevat vanhukset, mutta se porukka on se, mitä entistä enemmän pitäisi olla näiden hytepalvelujen saajia, ja heidät pitäisi huomioida. Oma kotikuntani päättäjä, kun ylin virkamiehistö sanoisi, että kyllä meidän kohta helpottaa, kun me päästään noista vanhoista irti. Ei ne mihinkään lähde. Tämä meidän on hyvä muistaa. Meistä tuskin kukaan muuttaa maakuntaan. Me taidamme jäädä niihin kotikuntiimme myös jatkossa. Kiitos tästä puheenvuorosta. Kiitos yleisö aktiivisesta osallistumisesta. Ja ennen kaikkea annetaanpa aplodit meidän erinomaisille panelisteille. Kiitos. Kiitos kaikille. Tästä on hyvä jatkaa ja mukavaa päivänjatkoa kaikille. Kiitoksia.